Jumalauta, kalo! Toinen menossa. Vähän kovempi kaveri. Missä vittu se edes tulee? Häh? Missä se on tulee? tuo ihan vitun kaukana. Ei mulla kestä vehkeet. Ei mulla kestä vehkeet. Ei kestä helvetti vehkeet. Häh? Toivotaan. 8 kiloa. Loppuuko siima? No vittu siimat kohta. Viekö se siimaa vielä? Vie! Ei mulla oo mitään sauvaa. Mulla on tää ihan sairaan kireellä jo tää vie. Pikkuhiljaa pumppaan ja sitten sieltä tulee. Se oli jo metri siimaa. Onko kyllä perkele on iso? Nyt on iso. Riittäähän video. Minuutti 40 mennyt vasta. Ja sä oot sitä pari minuuttia jo sinä väsyttänyt ennen sitä. Oliko sama kuva kuin äsken? Oh, sama kuva. Vitu hyvä, kun pitääkään nostaa niitä. Lisää hornetteja. Oho. Sormi tuli vähän videolle. Ei pärjää. Hyvällä kaarella vetää. Häh? Hyvällä kaarella. Niin? Kaikki mitä mä saan sisällistä vielä heti pois. Älä nyt enempää mene. Häh? Oon mä vähän. Nyt se alkaa tulee. Ottaa sitten mun välisi ja kestää se pohjasiiman se solmu. Kai se kestää. Sulla on hyvä siima. On tässä. Mä pelkään vaan, että se pohjasiiman solmu ei riitä. Ai vittu, tää on peto. Neljä minuuttia mennyt. Joo, tässä menee varmaan vielä 20. Siinä videopätkä tulossa. Oh. Meillä on YouTubessa oma semmonen kanava, missä ollaan laitettu aina videoita. Kyllä tää 2 kilon siian voittaa helposti. Voittaa. Jumalauta. Eiköhän? Nyt tulee vähän. Nyt tulee tänne päin. Sitä rupeaa tulee. Kyllä siisti tulee.
jättikö video vittu, ei voi ainakaan sanoa, että ei saa. Leksolle pikku todisteita. Kato. Tuli se vähän lähemmäksi, niin näkis. Häh? Tuli se vähän lähemmäksi, niin näkis. Et... Mutta kun se nappasi ja lähti tonne. Siellä kellä haavia. Joo, jatkohommisen saa kyllä sitä tärkeä kala. Niin. Irto. Irti. Ei niin. Se on sekällä kiinni. Tuleeko päivän toinen toutain ylös? Kyllä. On komee. Yes. On komee. Jumalauta. Sama helvetin vittu mä keräilen taas. Kyllä. Se aletaan taas olen 3 lähellä. Kokeile toi pinta. Kokeilepa sitä pintaa sormella. Ihan himo. Nättiä. Toutainmestari Ylöjärven. Siinä. On kohta ite tässä toukossa.